Mua vituttaa taas! Minä olen taas Lupu. Ihmiset tykkää siitä, että mä ottaa pannuun joku asia. Setämiehelle terkkuja. Ja mitä me tehdään, Arto? Kerro tämä mulle. Mä tiedän vain sen, että mua vituttaa, mutta miten se liittyy mihinkään? Joo, mulla on tässä sulle 6 aihetta, mistä sä saat aina 30 sekuntia aikaa räntätä. Sä et tiedä näitä aiheita. Et tiedä, eikö vaan? Sä et en tiedä. Joo, hyvä. Ja homma toimii siten, että mä sanon sulle aiheen ja mä otan täällä aikaa. Sä et saa nähdä sitä aikaa. Sulla on 30 sekuntia aikaa räntätä siitä aiheesta, minkä mä sulle annan. Ja sit siinä kohtaa, kun on 30 sekuntia täynnä, mä vaan sanon sulle seuraavan aiheen ja sä alat siitä ränttäämään. Lennosta vaan vaihda. Kyllä. Saanko mä referoida edellisiin aiheisiin? Joo. Okei. Okay. En mä ollut ajatellut tommoista. Onko kysyttävää? Vai onko selvä homma? No, ikinä ollut mitenkään kauhean selvää mikään, mutta no, ehkä tästä tulee jotain. Onko nää, saanko mä sen verran tietää, että onko nää semmosia aiheita, joista mä oikeesti räntään, vai onko nää semmosia niinku ihan tuulesta temmattuja aiheita, joissa mä saatan tykätäkin näistä aiheista, mutta mun täytyy räntätä niistä ihan vaan räntäämisen ilusta. En kerro. Okei, okay, eli jälkimmäinen. Noniin, ootko valmis? Harvemmin, mutta katsotaan nyt mitä tästä tulee. Mä en edes vituta tällä hetkellä, tää on kauhean vaikee. Jes, eli ensimmäinen aihe, kiihdytyskaistat. Kiihdytyskaistat, siis mua ei niinku silleen varsinaisesti vituta kiihdytyskaistat, vaan mua vituttaa suomalaiset autonkuljettajat, jotka niillä ei osaa ajaa. Sen nimi on vittu kiihdytyskaista. Ei, yritän päästä tästä moottoritielle 60 kaista. Vitun pellet. Jos sä ajat 120 kiihdytyskaistalla, niin sä pääset liikenteen mukaan, joka ajaa 120. Jos sä ajat siinä 60, niin sä oot vittu kaikkien tiellä! Saatanan idiootti! Kortti pois joka vitun ainoalta! Mä en ymmärrä, miten se voi olla meidän niin... netti kotona. Meidän netti siis kotona. Kiva asua jossain tollasessa niinku oikeesti helmikämppä, siis iso semmonen omakotitalo. Mut ei! Tänä päivänä pystytään saatana ohjailemaan jonkunnäköistä helvetin vitu radio-ohjattavaa vittu Marsissa, mutta jonnekin omakotitaloon ei jumalauta saada internettiä. Mä en ymmärrä, miten joku vittu 4G, miten vittu operaattorit ylipäätään saa mainostaa jotain 4G-tä silleen, että ellei vittu 150 meganen. Missä tää paska on mitattu, kun tästä tulee 6 megaa inee? Samsunghan siis on sellainen firma, sehän tekee oikeasti ihan hyviä juttuja, mä en kiellä yhtään sitä, mullakin on paljon Samsungin kamaa. Mutta esimerkiksi puhelinten kanssa ne on ruvennut menee ihan täsmälleen vitun samaa ränniä kuin joku Apple. Ne vaan, kun jokaisen asian pitää olla Samsung-laite, että ne sovii vitun keskenänsä. Mulla on Samsungin älykello, mulla oli Samsungin puhelin. Ainoa maksusysteemi, mikä toimi siinä NFC:llä siinä vitun kellossa, oli Samsung Pay, joka nyt vaan ei vittu saatu toimii Suomessa. Banaanit. Täh? Ne on ravitsevia ja hyviä. Mitä mun, what? Paitsi, että banaanit on sellaisia, että banaanin täytyy olla vielä semmoinen vihreä. Banaani on myös sellainen, että kun sä haet sen kaupasta, niin se on niin kuin siinä kohtaa, kun sä otat sen siitä vitun hyllystä, niin se on niin kuin semmoinen täydellinen syötävä, rouskuva banaani. Kun sä päät himaan, niin se on semmoinen ruskea paska, jota ei tee enää mieli syödä. Plus se on vielä kaiken lisäksi sellainen, että jos sä laitat sitä johonkin hedelmäsalaattiin tai pirtelöön tai johonkin muuhun vastaavaan, niin se tekee sitten semmoista paskaruskeata velliä. Assujen sisäänlastaus on 21 semmoinen asia, joka on, niinku, se on vähän samanlainen kuin banaani. Mä sä mietit sitä, että on kiva mennä assuille, mutta heti kun sä pääset siihen lastauspaikalle, niin se on semmoista ruskeata paskaa. Koska siis sä et vaan niinku ihan oikeesti halua hoitaa sitä hiton lastaussysteemiä. Yhdet pyörii edessä, turvamiehet ei tunnista meitä, kukaan ei tiedä, ketä me ollaan. Sitten me joudutaan selittämään aina, että meidän pitäisi päästä tekemään niin kuin meidän sisältöä tässä vaiheessa, mutta ei, kun teidän pitää tulla tuolta ovesta sisälle. Tisseissä ei ole mitään räntättävää. Piste. Yritä edes. En yritä. Tissit on hyvä juttu. Joka muodossa, koossa, värissä ja mallissa. Ne, jotka vihaa tissejä, on väärässä. Ja perseihmiset on väärässä myös. Tai siis, ei nekään väärässä ole, mutta tissi-ihmiset on fiksumpia. Ja noin. Aika
Sieltä tuli hyvää ränttiä. Mä olisin odottanut kyllä, että sä olisit keksinyt jotain tisseistäkin räntättävää, mutta sä ilmeisesti vaan rakastat niitä niin kuin yli kaiken. Joo joo. Mä tiedän yhden ihmisen, jonka puhelimessa mä oon nimellä tissimies. Enkä turhaa. Ehkä se kertoo jotain lupusta. Se kertoo paljon, mutta lupu presidenttikin seuraavissa vaaleissa. Tää oli ihan kiva itse asiassa. Me voidaan tehdä tätä lisää jos. Mä oon tullut ruveta kokeen käsiä jotain räntättävää tissiä.